Tervetuloa DBC-klinikalle. Olemme Suomen johtava fysioterapia- ja kuntoutusketju. Olemme erikoistuneet selän, niskan, olkapään ja polven ongelmien hoitoon. Tavoitteenamme on elämänlaadun parantaminen. DBC toimii myös kansainvälisesti. Näitä toimivaksi osoitettuja menetelmiä käytetään yli 20 maassa yli 100 klinikalla. Menetelmää on kehitetty 90-luvulta asti ja ketjua johdetaan Suomesta. Tavoitteenamme on tuottaa hyötyä potilaalle, vähentää kipua, toiminnan rajoituksia ja parantaa elämänlaatua. Tässä hyödynnämme vain menetelmiä, joiden on osoitettu toimivan. Ympäristö ja välineet on suunniteltu erityisesti fysioterapiaa ja kuntoutusta varten. Ne yhdessä asiantuntevien fysioterapeuttiemme kanssa mahdollistavat turvallisen ja tehokkaan kuntoutumisen. Lähdet rullaamaan nikama tuohon, hyvä. Toimintatapamme ovat linjassa ulkopuolisten asiantuntijoiden laatimien käypähoitosuositusten kanssa. Olemme analysoineet tietokannastamme yli 100 000 hoidetun potilaan tiedot. Tuloksemme ovat erinomaiset.